Please rock not tribe members. Behind the waterfall, yellow 1. Roar at the gate on the mountain with baby T-Rex. Baby T-Rexillä. Make sure you learned how to roar from the black dinosaurs. Mä oon nähnyt mitään black dinosaureja. No nehän on ne musti piikkikaverit. Siis nää vittu mitä mä oon tappanut täällä vai? Ne. Nehän on musti dinosauruksia, eikö se oo? What? Joo, käydään kokeile. Short short long short long long. Wow. Find a cage with the jiggy in it. You have to do a series of short roars or long so wrong long roars. Nope. A new dinosaur. What are you? Vicious T-Rex. Onks toi jääty? Okei, okay, se on jäätynyt. It's easy, just tap X for a short roar and hold X for a long roar, long one. Let's go roar at some. Jumala! Mitä noin tekee vahinko, mut silti ne on kavereita? What the fuck is this en shit? En mä tiedä. Joo, me vähän varpattiin tossa, kun... Mitä me varpattiin? Ihmeteltiin näitä juttuja. No. Ahaa! Okei. Okay. Mä olin lähes pois. Hei, kato perkele! Okei. Okay. Mitäs tässä lukee? Osaatko se lukea? Roar. Pitkä. Lyhyt, pitkä. Eikö se niin ollut? Lyhyt, pitkä. Joo. Joo. Okei, eli missäs vitussa se... Mikä keittiä aukeaa? Okay. En minä vittu tiedä. Niin, helvetin se kysymys. Vaan antoi mulle sen... Osaks tää uida? Wait, what? I think not. Tämäkö? Ups, väärä nappi. Kyllä menee niin vituiks noin roarat. No menee joo. Toisaalta mä oon tää veden alla, et en yhtään ihmettele. Lyhyt, pitkä. Mitä se on? Lyhyt, pitkä. No mä veikkaan, et mun ne pidät tolle roaraa. Lyhyt, pitkä. Joku gate, hetkone. Joku glimmerin juttu, se on varmaan joku jiggi jossa. Tunnepäin. Kerran kattelee. Onks sulla jotain asiaa mulla? Nope. I just wanna eat your tail. Älä se syö. Don't eat my tail. Mistä noita oli nyt noita helvetin luukkuja? Oliks, mun mielestä jossain ylhäälläkin oli yksi. Kyllä nyt jossain täällä on. Mikä tää luola on? Tää on luola. Tää on luola. Train station. Ah, tää on... Se on se fake G. Oots. Gotcha bitches. Kerrankin kun tuli jotain käyttöön noin höyhenille. Just kun... Just, oliko se jakso alussa vai? Ennen kuin aloitettiin. Ennen kuin aloitettiin. Mä ajattelin just, ettei ole pitkään aikaa käytetty mitään lentojuttuja eikä mitään muuta. Ei ole tehnyt yhtään mitään. Saman tien. Let's go. No. Ne on teona. Pitäisikö mä käyttää näitä? En. Nope. Ei, mä olen ystävä. Ystävä. Minä olen ystävä. Älä käy minun kimppuun. Don't touch me. Mä koitan miettiä, missä vitussa niitä oli. No wait, me ollaan tässä täällä. Tultiks me ympäri vai? Juu. Tultiin. Hyvä. Mäkin muistan, että niitä oli enemmän kuin noin kaksi. No se yksi on... Onks se sit siellä ylhäällä? Mä uskoisin, että mä pystyn käyttämään tätä. Ei se ihan top-offti voi mä olla. Mä pumpan Wigmamille. Siellä oli ainakin sen takaa no, oli yksi. No. Käytiks me siinä? Ei me ollaan tässä. No sen takaa on yksi. Mä mentiin just sinne. No mene uudestaan. No siis se vei vaan sinne äskeiseen luolaan, mistä mä sain sen yhden jutun. Oliks se mitä muuta? Ei.
miksi se ohja olisi siinä ja se olisi jossain muualla? Kun se ovi toi tonne alas. Niin. Se toi tohon oveen. Okei. Okay. Miksi se ohja olisi niin vitu, miksi se olisi siellä luolassa? Onko se luola isompi? Sä et katso meidän taaksepäin ollut. No käydään. Vittu ovi auki. Turpakki, eikö mitään? Älä uuda mulle! No ei täällä on mitään. No me ahasin se portti. No siis se vie tonne. Niin toi on toi. Niin. Toi on toi mesta, missä on se polku. Se polku on siinä vesiputouksen vieressä iso niin, tästä. Täällä. Olisiko täällä jotain, mihin voi murista? Murisen muffinsi. Eli mitä se oli? Se oli lyhyt. Jos mä hyppään tonne alas, niin onks mä vähän niinku kusas vai? Mä en siis tiedä. Nyt se go. Katsotaan, jos täältä löytyy jotain. Okei, tossa toi. Sä oot niinku kirjallisten veden pohjus. Miten sä pääsit pois täällä? En minä tiedä. Mä hyppäsin tänne ja ajattelin, että wingataan se. Se just tapoit meitä. You killed us all! Tai ei siellä pääse pois. No kyllä mä sen näin. Mikä toi sivuparkour oli tossa? Mikä sivuparkour? 45 asteen kulmas hyppyvi. En minä tiedä. Eli mitä se oli lyhyt, pitkä, lyhyt. Eikö lyhyt, pitkä? Mitä se meni? Lyhyt, pitkä. Lyhyt. Pitkä, lyhyt. Eikö hetken, lyhyt, pitkä. Lyhyt, pitkä. Pitkä. Lyhyt. Pitkä. Pitkä. Hup. Ei oo tämä. Not this one. Mennä korkeammalle. Katsotaan, jos mä... Miksi siellä on jossain joku reikä? Tossa ei oo mitään. Tossa ei oo mitään. Toi on alku. Alku ja loppu. Hetkinen, mitäs tuolla? Reikä. It's a hole. What the fuck? Inside the mountain. Ooh. Tätä kautta mä varmaan pääsen ylemmäs. Tän vitun. No, tässä on tää persenä. Shit. Ei ihan toimi vai? Ei varmaan. Ei toiminut mun murisemista tolla. Oh, smack my head. Oh wait. Kuka viheltää? Missä vitus? Erari pitch. Siellä alhaalla. Alhaalla? Yksi sininen on siinä seinässä luolassa. Siis tossa vaan se... Jossain. Fuck it. Haluatko jutella? Eiku... Haa. How do I do those different... Oh my god. Joo, get the fuck out. Get the fuck out. Mä olisin, että jos sillä olisi ollut jotain niinku parempaa sanottavaa kuin... Sä ajattelin, että sä oot tyhmä ja kertoo uudestaan. Motherfucker. Jos mä käyn tuolla murisemassa. Mursit sen muffissi. Paa. Ahaa, okei. Eli pitäis tälle murista siin ison reksille? Voi olla. Se on se, saatana. Voi olla. Onks täällä? Yksillä murisee. Siellä on portti tuolla vesiputouksella. Katas sitä. Vesiputouksella? Missä ei, sen on? Toi on eri. Tuolla oli se kaveri jemmassa. Fuck. Molski sanoi Emeli. Käännän sitä kameraa, saatana. Laki tuu! Mitä sä teet tässä pelissä? Se on kännis taas. Mee kotiis. No taas kännis. Lucky to your drunk again. Go home. Kun tuolla oli se, tosta mentiin sit reiästä, tapettiin se luolamies. Ei oo täällä. Siellä ei oo mitään. No, sitten mä en... Sitten sinne. No kun mä en pääse täältä mihinkään muualle. Mut et sä sinne reikäkään pääse. Niin tossa alhaalla on reikä. Okei. Okay. En mä ees nähnyt tota reikää. Päästään sen tonne vasemmalle. Mene sinne Wumpan Wigwamiin, eikö siinäkin ole joku luolasi vielä? No kun siis me mentiin ei sinne jo. Ei se pikkureijasta, vaan sinne ylöspäin. Siis kenelle sä, puhut sä nyt Wigwamista vai? Joo, sinne just. Wumpas Wigwam. Noniin. Niin. Tästä tuota polkuun. Niin tästä tonne. Niin.
Pam pam pam. Ai perkele! No niin, siinähän se on vittu. Satana. Niin, kun en mä muistanut koko tota luo. Ai se toi mut tänne ylös. Okei. Okay. No sinun toi persereikä. Au. No nyt tiedät ainakin toi. You never get cheeky from Rocknut's tribe. We got big touch, tough armor. Ah jaa, okei. Okay. Mm-hmm. Except for your assholes, cause you have Vittu to poop sometimes. You have to poop. Poop. Okei, okay, nyt mä oon täällä. Nyt mä... Parkour time. Dino parkour. Vapisen vittu mirror setkä. You have nothing on me. Siinä. Ah. Oli lyhyt. Lyhyt. Pitkä. Lyhyt. Pitkä. Pitkä. No niin, mitä se lukee siinä kyltissä? En mä tiedä. This is where you roar. Only when the secret code of dinosaurs is heard will this. Ah, me ollaan varmaan luettu toi joskus, toi kuulostaa tutulta. Mä muistan näyttää. Mistä tää vielä? No tää on se persepuoli. Joo. Pitäis vaihtaa se iso dino nytte. Käydä murisee sille. Mitä? Tän hyppely on niin hyvin mielenkiintoisen näköistä. Ai Jeesus sentään. Oho. Joo, jos vaihtaa vaikka banjo-aika, niin miettii sitten, mitä vittua tässä duunaa. Welcome back, Berenberg. Otin selvää siitä parannushommasta, kun me mainittiin, että vittu, jos lääkäri jossain toisessa maassa. Mm? No vittu, onhan se. No niinpä tietenkin. Jep. Missäs maassa se on? Onko se jossain tulla... Isle of Hags. Ah, okei, okay, se on Isle of Hags. Okei. Kukas vittu se oli, mikä auko päätää? Ei murist... Missä helvetissä se murisi ja jäpä oli? No, mun pitää se... Joka tapauksessa vaihtaa tähän. Ja se viimeinenkin lapsi, mikä on kateessa, niin se ei oo tässä kentässä ollenkaan. No siis tietenkin. Saatana! Siis, joo. Mä muistan niinku, että kun oli joskus jostain oli puhetta tästä pelistä, niin tässä on ihan helvetisti tollasta. Että niinku sun pitää jatkuvasti mennä toisiin kenttiin. Mm. Et sä saat jonkun yhden jiggi jostain muualta hoidettu. Joo, ja tässä on tosi paljon niinku missioita, mitkä pitää mennä eri mestoihin. Mm. Ihan käsittämätön paskaa siis. Tavallaan, okei, okay, ihan kiva joo, tulee peliin lisää aikaa, mutta se, että sä käytät tavallaan lukusimäärin tunteen siihen, että sä etit niitä täältä. Versus se, että sä meet oikeesti niinku kokonaan toiseen kenttään, ja näitä kenttiä kuitenkin on ihan pari tässä pelissä. Mm. Et ykkösessä sentään oli hyvä puoli se, että jos Jiggy oli siellä kentässä, niin todennäköisesti sä et edes tarvinnut pääosin edes killiä seuraavasta kentästä. Mm. Mut tässä on just sitä, että sä joudut niinku menee eri kenttiin, et joku questi saattaa mennä toiseen kenttään. Mm. Mut sekin, että vaikka mä otan näistä selvää, niin se ei tarkoita sitä, että Miika tietäis näistä. Juu, ei mulla vittu mitään tietoa. Tää on ihan vitu hanut. Ei hanurista vaan siis. Tää on ihan vitu blindi. No voin nauriskella tässä. Mun itseasiassa piti laittaa kysely Twitteriin siitä, että tosta, toinen lukee walkthroughta näissä. Ai jaa, okei. Okay. No. Ei hirveen usein edes lueta mitään. Eli se oli niinku tuolla ylhäällä. Ei luetakaan, ei me koskaan lueta. Paitsi nyt. No nyt on pakko katsoa väliin vittu, kun ei tästä ole mitään hajua. Saanko mä vaan tapettua tuon? En mä usko. Mä veikkaan, ne pitää kaikki räjäyttää sen. Missäs päin se... Mut toikin mä katsoin vaan ne muksut siitä, että se oli just tuo. Pääsinkö mä tänne jotenkin? Siitä karjassa. Mikä vittu se on? Posti. Posti. Pieni hetki. Postihan se siinä. Ihan jam jar. Mikä?
Gem Jar. Se on se Pokemoni. Aa, ne, se, niin se punainen. Mikä vittu punainen? Vai mikä Pokemoni? Siis Gengari, se... Gem Jar. Aa, Gem Jar. Se on... Ei Gengar. Se on vähän, se on melkein kuin Gem... Pokemoni, okei. Okay. Se on se Pokemoni. Se on se Pokemoni, vittu. Noniin. Fuck off. Ai, that's scary. Must go change loincloth. Sinne meni. No niin. Ja se, siinä oli vittu ainoa mitä mitä lisällä ei tehdä. Niin, niin. Taas mä kuulin sen vittu Dinjon. Sama. Radio. Vittu, kato kun se on innoissa. Siellä on oikealla. Oikealla? Ei ollut. Hetkonen, mikäs toi? Ei. Se on tosi, paljon pitää lentää. Jaa, niin se on toi. Tosta mä sanoin silloin joka kerran, kun me lennettiin. Aa. No listen to me. En. Satana, posti häiritsee meidän pelaamista. Niin. Mitäköhän sieltä tuli? Se tais tulla... ehkä sieltä Ghostbustersia ja... voi olla VV-tä. Luigi's Mansion. Milloin se tulee? En mä tiedä. Kyllä se joskus tulee. Kyllä se joskus. I want it. Molloskis. Ei, toi oli eri maata tuolta. Niinpä, niinpä. Siisti backflip. Nice backflip, bro. Bro. Aani, käydäs katsoa mitä se avas. Apuva. Lyödään vetoa, että joo, sä tarvitset se pikku dinon tänne, hehehehe. No ei vittu oikeesti. Jep. Perkele peli juoksuttaa. Mut siis... Nahui! Map designin puoleltakin tää niinku... Kun sä mietit kaikkia näitä kenttiä, nää on kaikki vittu ollut tämmösiä ympäri. Niinku et sä pyörät, pääset juoksemaan näin ympäri. Mm. Niin... Ja sitten nämä vittu näyttää kaikki kohdat ihan samanlaiselta. Niin. Et viettiin siis jotain... mikä vittu se on? Käpisväliitä vai mikä vittu se oli? Se desertti. Niin. Niin ihan erilainen meistä. Mikä vittu äijä tää on? Hey, hello. Stammer. Freezing cold. Cave no central heating. No ei varmaankaan. Ungabunga trap. Sun pitää liekittää sen perse. Niin tai sinne tytytä se keskellä oleva varmaan jutu. Varmaan vamp. You got jiggy. Niin silläkin vaan kylp. Tai sit se vaan vito... kuittailee tosta... Toimis. Noo. Kato. Kato perikä. Now that's what I call logic. Meat warm. Junk food good. Mitä vi? Mä rupesin miettimään, että pitäisikö mun viedä sille joku burgeri, mut eihän mä saa niitä tuotua sieltä toisesta mielestä. Niin kuin ne hävii inventorista tekee, kun menee toiseen paikkaan. Näin se oli jo. Kas tää? Mitä vitu jumping jacks ei tää vetää tää? Mitä sä haluut? Silläkin on kylmä. Lämmitä se, missä sä seisit nyt. Please herb. Please herb! Mitä vittu mä selitän? Herb. Please herb. Me cold. Onko se kussu alle? Siinä oli äsken... Ehkä. Vittu. Satana munapäät halu... Mistä tää menee? Okei, okay. Täällä on yksi tommonen. Iso muna, ei. No, otetaan pikku normi muniikin. Mitäs muuta täältä löytyy? What is here? Vittu mä en näe mitään. Aa, hei! The Witchy World! Aha, tää on joku oikkari. Lul. Mihin? Eiku vittu, tuleeks tää siihen? Aa, joo. Mut me ei voida... Joo, mä en ehkä hyppää alas, kun me ei päästä tosta alas. Ei takas ylös. Mut joo, tuolta me saadaan salakuljetettu ruokaa tänne. Mikä shimi siinä oli?
Hyvä kysymys. Täällä on mennyt rikki toi. Mä veikkaan, että nää korjaa ton sitten. Oot sä varma? No, veikkaisin. Et annat näille ruokaa, niin ne korjaa ton. Otetaan taas. Se on hatchi. Yes. Melkein me saadaan se yksi sieltä ylhäältä. Niin sinne pitää lentää. Niin. Mut kun mä sinne ei... Mä en tiedä, miten sinne pääsee lentämään. Isn't it good? Ei. Nope. Minkä takia tää täytyy... Kaljukana. Kaljukana. Miks mun täytyy kattoa, kun se lentää? Bullshit. Se on animoitu, no, se on katsottava saatana. No, ei voi mitään. Käyks mä räjäyttelen niitä... Kato perkele, tossa tommonen. Käyks räjäyttelen niitä perkeleitä. Niitä perkeleitä. Niin, niitä toisia heimolaisia. Mitäs täällä? Aha! No niin. Shimi shimi shimi. Ei ne korjannut niitä tikkaita. Ei näköjään. Mut ne ois voinut korjata ne. Ah, jaha. Täällä on vielä yksi munapää. Palelee. Kato, se on kusu alle. Tai sit se kusi just äsken alle. Ei, kun se jää sulaa, niin olen kastuu. Siljää. Eikä ole. Kusi alle. Ne kusee tuommoista. Se on sama, mikä on tuolla uimahalleessa. Tai näin mä oon kuullut, että jos sä kuset sinne, niin se muuttuu... Joku. Onko se siniseksi? Siis se, siellä on jotain jo estoainetta, mikä kemiallisesti reagoi siihen. Mun käsityksen mukaan se menee siniseksi. Ah, okei. Okay. Mut Serenassa ei vissiin käytetä sitä, kun siellä lillu villo mitenkin paskakikkareita vastaan. Se olisi koko ajan sinistä se vesi siellä. Miks vesi on sinistä? No se on kemiallisesti värjätty sinis. Se on kemiallisesti värjätty. Ei hän valehtele. Hetkonen. Toi oli se... Kinda. Nyt käy ottaa se lento Jinjo sieltä, niin se lopettaa sen saatanan viheltelyn. Tuolla on se lentoja. Hoi. Ups, tää oli huono idea. Hi! Hi! Hei, anna mulle elämää. Give me life. Give me life. Käydään hakemassa lento Jinjo. Jos mä vaan vittu keksin, että miten mä taas pääsen sinne. Tossa se ylhäällä oli, mut mitä vittua mun aivot ei nyt toimi. Kipe. Siis... Eikö se tämä tässä oo? Ehkä. Ehkä? Oli. Yes. Tää jotenkin niinku niin selkeä pitää lentoperspektiivi tässä maassa. Kinda. Niin se on tossa oikealla, eikä? Joo. Tuolla. Joo. Whoop. Onks sä laskeutunut? 5-7. Kohta Blue-perhe. Blue Balls-perhe. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ai niin, ensi kerralla.